Luonto tarjoaa meille kasvin, joka monipuolisuudessaan on vertaansa vailla ja joka voi auttaa meitä voimaan päivä päivältä paremmin. Aloe veraa pidetään yhtenä maailman terveellisimmistä kasveista. Kokeile luomuviljeltyä tuorepuristettua aloe vera juomaamme. Se sopii täydellisesti kiireiseen elämän rytmiin. Käyttö on helppoa ja nopeaa. Vain kulaus aloe veraa aamuisin ja päiväsi alkaa parhain mahdollisin eväin. Kun vatsasi ja suolistosi ovat kunnossa, koko kehosi voi hyvin. Lisäksi aloe vera hoitaa ihoasi. Haluamme toki paitsi voida hyvin, myös näyttää hyvältä. Kaikilla tuotteillamme on 90 vuorokauden tyytyväisyystakuu. Kokeile siis ja huomaa ero. Löydät meidät osoitteesta flp.fi.